Mä oon Taina. Ja mä oon Henna. Ja me työskennellään MLL:llä yksinäisten lasten parissa. Tässä jaksossa me jutellaan lasten yksinäisyydestä ja sen tunnistamisesta. Puhutaan myös siitä, miten vanhempi tai lapsen läheinen aikuinen voi tunnistaa lapsen yksinäisyyden. No, jokaisen lapsen yksinäisyyden kokemus on omanlaisensa, mutta osattaisiko me jotenkin määritellä, mitä se yksinäisyys on? No lyhyestihän se yksinäisyys on sitä, että lapsen kaverisuhteet on laadultaan tai määrältään puutteellisia. Ja yksinäisyys on kokemuksena epämiellyttävä ja ahdistava. Lapsi voi kuulua kaveriporukkaan, mutta häneltä saattaa puuttua sellainen läheinen ystävä, joka aidosti ymmärtäisi häntä, kuuntelisi ja olisi läsnä. Ja joku lapsi taas voi joutua kokonaan kaveriporukoiden ulkopuolelle. Mm-hmm. Ja yksinäisyyttä voi hahmottaa emotionaalisen ja sosiaalisen yksinäisyyden kautta. Ja tuo läheisen ystävän puuttuminen onkin aika keskeistä siinä emotionaalisessa yksinäisyydessä, että ei ole sellaista merkityksellistä läheistä ihmissuhdetta. Ja tämmöiseen emotionaaliseen yksinäisyyteen voi liittyä ahdistuksen ja jopa toivottomuuden tunteita. Ja sosiaalisessa yksinäisyydessä lapselta saattaa puuttua semmoinen ryhmä, johon hän kokisi kuuluvansa, että hän on ikään kuin pois suljettuna ja ulkopuolinen. Kyllä. Ja lapsuudessahan nämä sosiaalinen ja emotionaalinen yksinäisyys kulkee usein hyvinkin käsi kädessä, mutta sitten varhaisnuoruudessa ne alkaa hiljalleen eriytyä, kun nuoret voi viettää aikaa sellaisissa pintapuolisissa porukoissa, joissa heillä on niin kuin kavereita ympärillään, mutta silti kokevat sitä ulkopuolisuuden tunnetta siinä omassa porukassaan. Niin lapsilla se ehkä yksinäisyys liittyy semmoisiin aika konkreettisiin tilanteisiin, että ei vaikka välitunnilla tai koulun jälkeen ole kaveria, kenen kanssa viettää aikaa tai leikkiä. Sitten voi olla, että ei vaikka kututa synttäreille, ei kutsuta paritöihin, ryhmätöihin mukaan. No, semmoinen, mitä monet miettii ja itsekin mietin, että mitä sä ajattelet, että voiko semmoisen vastata, että miksi joku lapsi on yksinäinen ja joku toinen ei? No se yksinäisyyshän on normaali tunne niiden monien muiden tunteiden joukossa. Ja sitä yksinäisyyttä kokee joka 5. lapsi ja nuori joskus. Ja yksinäisyyttä kokeva lapsi on ihan tavallinen lapsi. Hän ei ole millään tavalla outo tai omituinen, vaan hän on ihan tavallinen lapsi. Ja se, että kokee yksinäisyyttä, niin se ei selity mitenkään lapsen yksilöllisillä piirteillä ja ominaisuuksilla. Joo, siis tuo on tosi tärkeä. Että ei niin kuin voi väittää, että lapsen jotenkin tapaa toimia tai että hänen niin kuin ominaisuutensa olisi sellaiset, minkä takia häntä ei oteta porukkaan tai hän jää yksin. Ja se sosiaalinen ympäristö vaikuttaa tosi paljon, että miten me kohdataan toisemme ja miten otetaan toisia mukaan. Ja sitten on ihan tilannetekijöitä, mitkä voi vaikuttaa. Et esimerkiksi muutto jonnekin toiselle paikkakunnalle voi olla semmoinen, että sitten on tämmöistä hetkittäistä yksinäisyyttä, vaikka ennen kuin niitä uusia kavereita löytyy. Kyllä. Ja lohdullista on tietää myös se, että vaikka nyt joku lapsi on yksinäinen tai kokee sitä yksinäisyyttä, niin ei tarkoita sitä, että tulisi aina näin olemaan. Ja että tulisi aina olemaan yksinäinen ja kokemaan sitä yksinäisyyttä. No, vähän yksinäisyyden tunnistamisesta. Ajattelen, että ei ole aina helppoa. Että jokaisen lapsen yksinäisyyden kokemus on semmoinen omanlaisensa ja se on subjektiivinen kokemus. Ja
yksinäisyys on sanana myös aika latautunut, että se voi aiheuttaa häpeää, että lapsi ei välttämättä osaa eikä sen niin kuin häpeän takia vaikka haluakaan kertoa, että on yksinäinen ja ulkopuolinen, että ei välttämättä vanhemmalle tai läheiselle aikuiselle osaa sitä sanottaa. Kyllä. Ja sitä yksinäisyyttä voikin olla hyvin vaikea tunnistaa. Ja etenkin silloin, jos lapsi ei sitä itse sanoita. Mutta on kuitenkin joitakin sellaisia tyypillisiä merkkejä, joista voi niin kuin havainnoida ja ajatella, että no nämä saattaa liittyä siihen yksinäisyyteen. Että se on tällaista tietyn tyyppistä käyttäytymistä. Esimerkiksi koulussa se voi olla vetäytymistä kaveriporukoista. Lapsi voi ruokailla yksin, piiloutua vaikkapa vessaan välitunnin ajaksi. Lapsi voi keskittyä siellä koulussa vaan kännykkään esimerkiksi välituntien aikana. Häneltä saattaa puuttua kaveriporukka. Lapsi voi olla haluton tekemään niitä pari- tai ryhmätöitä. Sitten joillakin lapsilla voi olla aamuisin myös myöhästelyä tai kesken päivän koulusta pois lähtemistä eri syihin vedoten. Ja voisi ajatella, että kotona ehkä mitä voisi huomata merkkejä, niin on vaikka paljon omissa oloissaan, esimerkiksi omassa huoneessa ja vaikka kännykän äärellä tai videopelien, tietokoneen. Voi olla, että lapsi ei hirveästi kerro omista kuulumisistaan. Sitten lapset on aika taitavia myös peittelemään asioita. Voi sanoa, että on kavereiden kanssa, lähden kavereiden kanssa ulos, mutta todellisuudessa onkin yksin. Ja osa lapsista myös peittää semmoisen oman vaikka pahan olon tunteensa, että ei vaan halua huolestuttaa aikuisia. Lapsella voi esiintyä myös somaattisia ja psyykkisiä oireita. Kyllä, tämä on ihan totta. Eli se lapsen yksinäisyys voi ilmetä myös somaattisena tai psyykkisenä oireiluna. Ja sitä saattaa esiintyä sekä koulussa että vapaa-ajalla. Ja näitä merkkejä ja oireita on esimerkiksi päänsärky tai vatsakipu. Joillakin lapsilla voi olla nukahtamisvaikeuksia tai muutoksia ruokahalussa. Sitten lapsi voi olla myös alakuloinen, itkuinen tai hermostunut. Niin, monet noista on tuommoisia, että ne ei välttämättä niin voimakkaasti näy ulospäin. Sitten mitä voi olla semmoisia ulos näkyviä, niin on vaikka aggressiivinen käytös, ehkä impulsiivisuutta, keskittymisongelmia. Ja yksinäisyydestä tiedetään, että se voi haitata lapsen kasvua ja kehitystä. Et lapsi voi olla aika lannistuneen oloinen. Hän voi suhtautua itseensä kielteisesti, suhtautua vertaisiin kielteisesti, saattaa, jos on vaikka monesti yrittänyt mennä mukaan johonkin muiden lasten leikkeihin tai kaveriporukkaan, niin kun on torjuttu monta kertaa, niin saattaa tulla semmoista torjutuksi tulemisen pelkoa. Sitten voi olla, että se käsitys niistä omista vuorovaikutustaidoistakin voi olla aika kielteinen. Kyllä, se on totta. Ja silloin, jos lapsen ajatusmaailma ja ajattelumallit on kovin kielteisiä, niin lapselle voi hakea apua vaikkapa kouluterveydenhoitajalta tai kuraattorilta tai psykologilta. Ja ammattiapua on ihan hyvä hakea matalalla kynnyksellä ja ainakin voi vaikka kysyä jonkun ammattilaisen mielipidettä sen omaan pohdinnan tueksi. Kyllä. Ja kaikki lapsethan ei välttämättä tarvitse ammattiapua, mutta jokainen lapsi tarvitsee kuitenkin jonkun läheisen aikuisen, joka juttelisi heidän kanssaan ja kysyisi ihan säännöllisesti, että mitä kuuluu. No, eikö se olekin yksinäisyyttä kokevien lasten yleisin toive? Kyllä. Se on ihan totta ja sitten silloin kun lapselta kysytään, että mitä kuuluu, niin aikuisella on oltava aikaa myös kuunnella sitä lasta. Eli silloin lapsi kokee sellaista merkityksellisyyttä, kun aikuinen pysähtyy hänen kuulumistensa äärelle
Ja näin lapsi voi luottaa siihen, että aikuinen on saatavilla ja hän on valmis tukemaan kaikissa tilanteissa, myös hankalampia hetkiä ollessa käsillä. Ja kun lapsi saa tällaisia hyviä kokemuksia siitä, että aikuinen on pysähtynyt hänen asioiden äärelle, niin silloin lapsen on jatkossakin helpompi ottaa ne asiat puheeksi. Ja niin, no aina se oma vanhempi ei välttämättä ole se aikuinen, jolle lapsen on helpoin puhua vaikeista asioista. Se voi liittyä ihan johonkin ikäkauteen. On sen takia vaikka vähän etäisyyttä siinä suhteessa. Jotkut kuormittavat elämäntilanteet saattaa ajaa hetkellisesti semmoiseen tilanteeseen, että siinä suhteessa on sellaista etäisyyttä. Ja no tämmöisinä aikoina se keskustelukaveri voi olla myös joku muu, joku tuttu toinen aikuinen tai vaikka joku sukulainen. On myös MLL:n kouluttamia vapaaehtoisia, jotka voi toimia lasten tukena. Ja kannattaa kurkata oma alueen MLL:n sivuja, että millaista toimintaa sieltä löytyisi, että jos vaikka saisi semmoisen aikuiskaverin lapselle joksikin aikaa. Kyllä. Ja sitten jos siihen lapsen elämään saadaan muita sukulaisia, tuttavia tai näitä koulutettuja aikuisia ympärille, niin se ei tarkoita sitä, että oman vanhemman täytyy siinä tilanteessa niin kuin siirtyä sivuun tai antaa niin kuin heidän vaan sitten lapsen kanssa keskustella ja viedä sitä tilannetta eteenpäin. Että sitä vanhemman ja lapsen välistä läheistä ja luottamuksellista suhdetta voi lähteä rakentamaan pieni askelin, että jos se on siinä hetkessä vähän ollut etäinen tai liittyy just tähän sinun mainitsemiin kehityskausiin tai muihin, että se ei ole siinä hetkessä luontevaa, niin sitä voi kuitenkin rakentaa eteenpäin. Ja silloin se aito läsnäolo, kohtaamiset arjessa ja yhteinen tekeminen on ihan niitä pieniä asioita, joista voi aloittaa ja jotka on tärkeitä siinä hetkessä. Ja sitten myös sellainen leikkisyys ja jaettu ilo, niin se luo aina sitä me-henkeä siellä perheessä. Ja kun vanhempi on kiinnostunut lapsen asioista ja ajatuksista ja tunteista, niin sekin riittää. Ja positiivisen palautteen antaminen ja rakkauden osoittaminen sanoin ja teoin niin vahvistaa sitä lapsen itsetuntoa. Ja vaikka vanhempi ei heti saiskaan vastakaikua näitä kaikkia kysymyksiä ja rakkautta ja muuta läsnäoloa osoittaessaan, niin lapselle on silti tärkeää tietää olevansa rakastettu ja tärkeä omalle vanhemmalle. Niinpä. Ja voi olla vanhemmallekin aika raskasta välillä olla siinä tilanteessa, missä lapsi on vaikka tosi surullinen siitä, että se oma yksinäisyys aiheuttaa lapselle surua, voi aiheuttaa vanhemmalle surua. Jos vanhemmalla on vaikka itsellään taustalla yksinäisyyden kokemuksia tai muuten voimakkaasti myötäelää sen lapsen kokemuksia, niin se suru voi tulla jotenkin erityisen lähelle. Sitten voi olla myös vihan tunteita, voimattomuuden tunteita, vähän semmoista avuttomuutta, että miten sitä omaa lasta voisi auttaa ja miten sitä pahaa oloa voisi jotenkin poistaa. Et on ihan hyvä vanhemmankin tarkastella niitä omia voimavaroja ja jos mahdollista, niin keskustella vaikka jonkun ystävän kanssa tai ammattilaisen kanssa. MLL:ltä löytyy vanhempainnetti, sieltä löytyy chatti, sitten on puhelin, ne voi soittaa semmoisia vanhemmuuteen liittyvissä asioissa ja lapsen yksinäisyys on yksi niistä asioista. Kyllä. Se on totta, että se lapsen yksinäisyys voi vahvasti vaikuttaa niin vanhempien kuin mahdollisten sisarustenkin arkeen ja elämään ja tietenkin myös siihen yksinäisyyttä kokevan lapsen niin elämä eri osa-alueisiin. Ja se voi aiheuttaa tosiaan, niin kuin sanoit, niin suurta huolta, mutta on kuitenkin
lohdullistakin tietää, että sitä yksinäisyyttä on mahdollisuus vähentää. Ja siihen onkin olemassa useita eri keinoja, eikö vaan? No joo. No, äsken puhuttiinkin vähän siitä ammattiavusta. Eli terapiasta voi olla apua semmoisiin haitallisiin ajatusvääristymiin. No lapsella voi syntyä tämmöisiä ajatusvääristymiä, jos yksinäisyys on kestänyt pitkään ja se on vaikka kroonistunut. Et lapsi saattaa alkaa tulkita vaikka arkisia tilanteita niin, että muut haluaisi hänelle pahaa. Ja ihan niin kuin yhteisöllisyyden vahvistaminen. Että ajatellaan, että yksinäisyydestä poispääsy ei ole sen yksinäisen vastuulla. Et mietitään, että miten me arvostavasti ja hyväksyvästi kohdataan toisiamme. Ja ajattelen, että meillä aikuisilla on kyllä tosi iso rooli siinä, että millaista mallia me näytetään, että me voidaan hymyillä vastaan tuleville ja jotenkin huomioida niitä vaikka vastaan tulevia lapsia ja hymyillä ja tervehtiä. Ja ihan tämmöinen sosiaalisia kontakteja mahdollistavien tilanteiden luominen. Että olisi niitä tilanteita ja semmoisia paikkoja, missä lapset pääsee näkemään toisiaan ja toimimaan keskenään. Ja ajattelen, että sosiaalisten taitojen harjoitteleminen on meille kaikille tärkeää. Kaveritaitojen harjoitteleminen, miten me otetaan toiset huomioon ja sitten toisaalta, miten me myös sanotaan tarvittaessa itse ei, että me osataan pitää huolta niistä omista rajoistamme. Kyllä. Ja sitten jos me vähän mietitään, että mitkä ne on niitä ympäristöjä, joissa kaikki lapset tosiaan voi niitä kaveritaitoja harjoitella, niin lapsellehan ne on luontaisestikin koulu ja koti ja harrastusympäristöt. Niin jos ajattelee vaikka koulua, niin opettajan kanssakin on hyvä käydä semmoista tiivistä ja avointa keskustelua siitä, että millainen se lapsen tilanne on. Kyllä. Ja opettajat ja muut kasvattajat niin on kyllä hyvin ammattitaitoisia ryhmäohjauksessa ja ottamaan kaikki lapset huomioon ja mukaan siihen toimintaan. Ja etenkin kun ovat saanut sitten tietää, että perheelläkin huolta voi lapsen tietyistä asioista ja tilanteista olla. Esimerkiksi koulussa on todettu hyväksi se, että esimerkiksi sekoitetaan ryhmiä ja muodostetaan pareja opettajan toimesta tai vaihdetaan vähän istumajärjestystä ja annetaan sellaisia vastuutehtäviä eri kokoonpanoille aina vaihtelevasti. Tai sitten välitunneille voi suunnitella jotain ohjattua tekemistä, jotta kaikki lapset pääsisivät sitten siihen yhteiseen välituntitekemisen mukaan. Joo, ja sitten lapsen kanssahan voi yhdessä pohtia sitä, että löytyisikö siitä omasta tuttavapiiristä tai vaikka harrastuksesta jotain lasta, johon voisi tutustua. Kyllä. Ja sittenhän niitä voi löytyä myös mahdollisten sisarusten tai vaikkapa serkkujen kaveripiiristä, tai että pääsisikö niihin heidän touhuihin välillä mukaan, että saisi sitten kokemuksia uusien kavereiden kanssa toimimisesta. Ja niitä sosiaalisia taitoja voi harjoitella niin kuin koko perheen tuella ja koko perheenä. Et jos on jotain tuttavia ja ystäviä, keiden luona voisi kyläillä. Kyllä. Ja sitten jos lapsi on jossakin harrastuksessa, niin esimerkiksi kimppakyydithän tarjoaa aika kivaan mahdollisuuden sitten tutustua toisiin lapsiin ja sitten muihin perheisiin. Ja tietenkin sille harrastuksen ohjaajalle voi myös omasta huolestaan lapsen tilanteeseen liittyen kertoa. Joo, ja taas jotenkin palaan tähän ympäristöön, että kyllä se ympäristö vaikuttaa tosi paljon siihen, että millaisia suhteita lasten välille syntyy. Että onhan se vuorovaikutus tosi erilaista sellaisessa ympäristössä, missä kaikki otetaan mukaan kuin semmoisessa, missä on jotenkin ok ja sallittua jättää joku ulkopuolelle. Et jos meidän sosiaaliset taidot kuitenkin kehittyy vuorovaikutuksessa, niin me tarvitaan siihen niitä muita ihmisiä ja niitä ryhmiä, missä olla. Kyllä. Ja sitten jos lapsella on kokemuksia tällaisesta ulos sulkemisesta,
niin ohjatussa toiminnassa, etenkin sellaisessa, jossa keskitytään siihen ryhmädynamiikkaan ja toisten huomioimiseen, niin voi saada hyvinkin korjaavia kokemuksia. Ja tällaisia ryhmätoimintoja löytyy myös meiltä MLL:n kautta. Ja onkin hyvä käydä katsomassa välillä, että mitä sieltä oma alue MLL:n piiriltä tai paikallisyhdistyksiltä niin löytyykään, kun tarjonta on hyvin, hyvin monenlaista ja vaihtelevaa eri paikkakunnilla. Ja usein näistä tapahtumista ja toiminnoista tiedotetaan myös MLL:n sometileillä ja esimerkiksi puskaradioissa ja ihan perinteisesti ilmoitustauluillakin. No, nyt on puhuttu paljon yksinäisyydestä ja sen ympäriltä, niin jos vähän yrittää jotain kokoavaa viestiä tähän loppuun, niin itse ainakin haluaisin sanoa sitä, että vaikka nyt on yksinäinen, niin se ei tarkoita, että aina olisi yksinäinen. Kyllä. Ja tärkeintä on, että se yksinäisyys tunnistetaan ajoissa ja siihen puututaan ajoissa. Että ei jäädä odottamaan sellaista ulkoa päin tulevaa jotakin muutosta tai ratkaisua, vaan meistä jokainen voi vaikuttaa siihen lapsen kokemaan yksinäisyyteen. Ihan kaikki arkiset pienet teot, hymyileminen, välittäminen, läsnäolo ja se arvostaminen riittää siihen, että se lapsen itsetunto vahvistuu. Ja sitä vahvaa, hyvää itsetuntoa kaivataan myös niiden kaverisuhteiden muodostumiseen. Kiitos Henna tästä keskustelusta. Kiitos Taina.